Onpas kiva aurinkoinen päivä tänään. Ja lapseni katosi jonnekin. Lapsi hävisi. Mitäs sitten? Mä oon Krista. Mä oon Toni. Ja tässä on meidän pieni Hilla. No, Hilla täyttää nyt 2 vuotta syksyn alussa ja Hilla on syntymästään asti ollut dialyysihoidossa vuoden ja 8 kuukauden ikään asti. Matka on ollut aika pitkä ja kivinen. Hillalla on semmoinen synnynnäinen geenivirhe, tosi harvinainen ARPKD-sairaus nimeltään. Suomennettuna munuaisten ja maksan monirakkulatauti. Me oltiin Hillan ensimmäiset 9 kuukautta sairaalassa. Kun hänet saatiin vatsasta ulos, niin vietiin ensiavun kautta teho-osastolle. Ja siellä hän sitten oli pari ensimmäistä viikkoa naisten klinikalla ja sitten siirrettiin ensimmäiseen munuaisen poistoon niin uuteen lastensairaalaan. Kyllä se tuli silloin raskausaikana jo, kun tähän diagnoosiin päädyttiin. Silloin meille kerrottiin, että mikäli hän selviäisi siitä alusta ja jaksaisi taistella, niin elinsiirto on ainoa vaihtoehto. Siinä lääkäri sanoi sitten, että vuosi pitää kasvatella ja päästä siihen munuaissiirtoon vaadittavaa leikkauskokoa. Toki sanottiin, että lapset menee edelle listalla. Hilla on siellä ensimmäisten joukossa kyllä sitten, kunhan vaan sopiva luovuttaja löytyy. Ja dialyysihoito oli ainoa hoitomuoto siirtoon asti. Lääkäri soitti siellä, että Hillan asioilla nyt olisi mahdollisesti munuainen löytynyt. Ja Hillan vein saliin noin 3 aikaan. 8:30 tuli soitto. Hilla on pian siirrettävä teholle sitten. Lopulta päästiin noin 10:30 aikaa illalla katsomaan. Ja siellä hän oli. Huomasi kyllä heti, että tämä on hyvä juttu. Hillalla lähti munuainen toimimaan heti. Toipuminen lähti oikein hyvin käyntiin. Että osa henkilökunnastakin sanoi, että harvemmin on nähty näin nopeasti virkoavaa muksua, että se oli tosi ilo nähdä ja kuulla. Ja siirron jälkeen oltiin kuukausi sairaalalla ja siinäkin oli sitten omat mutkansa vielä siirron jälkeen, mutta hyvin lähti sitten toipuminen ja vointi parani. Oli se aika uskomaton fiilis, kun päästiin kotiin, ettei tarvinnut enää sitä dialyysiä tehdä. Että oli tosi laiton olo, että ei ollut enää sidottuna siihen dialyysikoneeseen. Ja sitten kun katsoi leffaakin siinä 2 illalla, niin sen pystyi katsoa keskeyttämättä niin kuin loppuun saakka. No, Hilla on oikein aktiivinen, todella reipas, yhtä hymyä. Hilla on aivan ihastuttava, kaikki on rakastunut Hillaan. Annatko sä lentosuukon?